että se siellä on. Joo. Eli Fatserilta tuli näitä pihlaja keksejä, jaffa keksejä ja piti vasta tulla, oliko se syksyllä? No siis, muisteletko niin? Siis niin mä luulin, että ne tulee vasta syksyllä, niin kuin ne vihreät kuulatkin. Se oli samanlaisesti semmoinen ns. Vuotanut tieto, kun noista oli. Niin, no siinä lukee suklaakuorotettuja marmelaatikeksejä. Joo. Eiköhän muuta kuin avata ja maistetaan, mistä se aukeaa. Nehän oli vähän meidän mielestä vähän pettynyt ne vihreät jutut. Kyllä se maku oli liian mieto siihen tummaan suklaaseen nähden, mikä se on. Poilaa. Tavallisen pehmosia ovatten. Ei nää kyllä maistu yhtään pihlajana muilta. Maistuu vähän. Ei oo. Ihan suklaaseen kädekki. Ja maistuu enemmän pihajalta kuin ne vihreät kuulat vihreältä kuulilta. Mut onhan tääkin aika miito. No mä en kyllä löydä tästä kyllä kettukarkkia ensinkään tästä. Kyllä se mun mielestä maistuu toi. Mä olis pitänyt ostaa niitä oikeita kettukarkkeja tähän näin niinku vertailukohdaksi. Tiedätkö mikä tähän vaikuttaa? No se suklaa siinä päällä. Niin ja sitten kun kettukarkeissa on se sokeri siinä päällä. Aha, niin siinä on tosi paljon sitä sokeria. Näin se on to. Sen. On. Niin, sehän on aika niinku se sokeri on aika vahva osa sitä kettukarkissa makua. Eikä kettukarkissa ole sitä suklaata mukana, niin tästä pitäisi jotenkin kuoria tämä suklaa pois ja katsoa, että maistuuko se nyt sitten. No, pisteitä, mitä annat? 3.5/5. Mä annan 3/5. Joo. Tää on semmonen, että kyllähän näitä syö, mutta kyllä mä enemmän niistä jaffoista tykkään. Se on aika vahva se appelsiini. Niin jo. Sanotaan, että ne tehnyt ehkä näiden molemmien kohdalla, että niitä olisi pitänyt pikkusen niin kuin lisää, että se ei niin yksistään sitä marmelaadia, mitä niissä on, vaan pikkusen pistää siihen sitä makuaromia lisää. Joo, siis vahvempi maku, kirpeämpi maku. Mä en ole ihan varma tästä vielä, tästä mausta. Ahaa. Niin ja appelsiini nyt on tietysti makuna sellainen, joka käy tosi hyvin yksin suklaan kanssa. Niinpä. Joo. Ihan punainen täytössä. No kyllä tämä paketti tulee syötyä. Tässähän on jo mennyt aika monta. Niin. Siinä on mennyt puoli pakettia. Joo, ihan hyviä ovatteen silleen niinku. Mutta kyllä mä niistä jaffoista enemmän tykkään. Onneekin joku. No niin, moi moi! Moi moi!